No niin, se on sitten päivän ensimmäinen saaliskala. Tämmönen harjus. Tämähän jää sitten tunnetusti Riistakokki Mäkelän Helliin huomiin illalla. Arvaatte varmasti mitä me syömme. Se on tätä näin. No niin, tervetuloa taas Eräkokki Mäkelän luonto-ohjelmaan. Näytämme teille nyt kuinka harjuksen paisto näin eräoloissa sujuu nuotiolla. Ja tulemme vielä näyttämään teille pienen erikoisuudenkin tässä omanlaisessa taiteen lajissaan. Olemme juuri saaneet harjukset pannulle tirisemään, niin kuin äänestä voitte päätellä. Suolaaminen ja maustaminen on tapahtunut hetki sitten. Ja kuten voimme nähdä, niin kyllähän homma hoituu, kun sen osaa. Ja näin tämä luonnossa tapahtuva erikoisuus nyt toteutetaan. Tämä on jokaiselle ravintolakokille ihan tuttua juttua, mutta ai. Jokapäiväinen asia ravintolassa voidaan toteuttaa myös näin luonnonhelmassa. Eikö hyvä? Ja näin meidän kokille toki huikka ja ai että kyllä näytti maistua. Maistuisi varmaan kuvausryhmällekin. No joo, tätä pienet liikenne.